Jordanian valtakunnasta. Siellä kävi silleen, että Haslan lähti retkelle pukukamerostaan ja otti Jakusoilta kohtalaisen ison lain. No, Haslan palasi Narniaan eikä maksanut lainaa ikinä takaisin. No, 10 vuotta on kulunut ja Jakusat ovat etsineet Haslania, koska he haluavat velkansa takaisin. No, tietystikään Jakusat eivät tajunneet, että heidän pitäisi mennä läpi vaatekaapista, että he pääsivät Haslanin luo. Tänä päivänä, kun eräs Jakusa oli tulossa kylvystä, hän laittoi pukua päälleen ja kompastui omaan vaatekaappiinsa. Ja kuinka sitten kävikään? Legendaarinen Narnia! Se on niin kaunis! Kitaristakin löytyy! Kyllä, Pippi, mulla on kaartia! Tai Haslan! Sulla on kana kynnittävänä. Nyt maksetaan velkoja.
aina näin huonoja olla. Ette te ollu huonoja. Vähän homoja. Ja vanhan kuuluisan äänestyksen aika. Assan leijona. Hitahtava jakusa. Eiköhän tämä ollut tässä meidän osuudesta. Nyt koekanineja, kiitos. Tän. Takana mies, nainen, side silmillä. Jakusat on tyhmiä. Alkoon!